Tervetuloa mun uuden videon pariin. Viime videossa mä kerroin mitä meillä tehdään, mutta jos et oo kattonut sitä, niin kerrotaanpa nyt vielä. Eli meidän on tarkoitus saada tämän kuun lopussa meisiä 1000 pokaaliin. Ja niin, se on se. Jo tässä videossa me yritetään tehdä se, niin kuin laittaa ainakin 46 tai 45, en tiedä. Mutta yritetään saada noin starterpit tuolta noin 3 kappaletta. Ja näin mitään muuta, että nauttikaa videosta. Joo, viime videossa nyt ei ankuttu edes 45 tasoa. Mä tänään vähän aamulla yritin pelailla, oliko se nyt 10 trophyä, en ehtinyt äsken katsomaan, että me saadaan 45 tasoa. Siellä koko tiimi vaan pysyy paikallaan, noniin. Noniin, Dynamite lähtee liikkeelle. Se on hyvä. Siellä on toinenkin Dynamite ja Colt. Siellä yrittää Dynamite heitellä. Okei. Sain aika sairaan tapon tossa aamulla, niin sieltä. Okei. Näin. Oh my god. Toi Dynamite nyt on vähän sen ikävästi tekemässä juttuja. Jos me lähdetäänkin täältä pois, niin se on hyvä idea. Joo, noin sinne menee Jacki. Okei, noni. Oi. Aika sairasta. Okei, nyt. Okei, tämä on hyvin jännää. Okei, me ollaan 3. sijassa. Me ei miinusta, me ei miinusta. Okei, näin. Mutta ei tullut voittoakaan. Joo, eli 10 troppia. Eli noin 300 troppia tässä videossa ja sit meisiä ainakin 45 tai ehkä jopa 46. En tiedä, jompikumpi käy. Tai no katsotaan kuinka kauan tää nyt kestää. Niin siellä. Ja nyt meillä on Frank ja Piperi. Ja meikällä. Okei, sieltä tää Lilimästä. Se lähtee puskasta pois. Okei, tää meidän Frank. Minä olen vain. Okei, sieltä. Okei, no niin. Saatiin tosta Karli tapettua. Meitä on 4 joukkuetta 4. kunhan me ei tulla niin kaikki. Mutta kyllä se 2. ja 1. niin olisi näin, koska sitten me saadaan niitä pokaaleita nimenomaan. Ja siellä on nyt Noni ja Piper Sniper. Ei. En. Oh crap. Noni. Ja sieltä menee. Okei, sinne menee Piperi. Okei, 2 joukkuetta, no niin. Okei, no niin. Ja sieltä me otetaan meidän voitto. Itse asiassa monta. Oi, ja sieltä 45 tasoa. Tämä on aika mageeta.
Nimenomaan ainakin noista startupit nyt yritetään tässä videossa saada. Toivotaan tietenkin sitä hyvää. Okei, nyt onneksi me saatiin nyt meisiä ainakin 45 tasoa. Mä tarvin enää monta noita. No, en jaksa laskea. 120 pokaalia. Niitä ei tule tässä videossa. Kunhan kuun lopussa me saadaan toi meisi. Mennään. Meillä on Edgar. Joo, ei. Tää ei oo hyvä juttu. No on botteja. No niin. Tuolla on 2 brokkia. Okei, no. Okei, sieltä. Okei, no. Tästä ehkä tulee L. Toivottavasti nyt yksi joukko kuolee, mutta ei meidän. Se on aika selvä Oi, no niin, nyt oli B-alta niinku aika. Näppä tappu, meitsi, I'm alive. Fun. Noniin, se on Edgar. Ei. Nyt tuli kyllä äly. Jaiks. Mennään loppuista saatte mitään välineestä. Eeppinen. Eeppinen. Mitä me täältä saadaan? Startroppi seuraavana. Okei, meillä on täällä aika tehtävä. Nimenomaan. Mutta nimenomaan kuten meitsi niinku... Okei. Meitsi vähän mietti tossa, että ehkä ei nyt spessuks startroppien niinku että mä säästän noita. Vaan mä ajattelin niinku nyt vaan säästää noita. Ja sitten siitä semmoisen videon ihan muuten vaan, jos ette tilaa. Mä vaan toivon nyt, että tilaisitte ja katsoisitte näitä videoita. Okei, siellä menee... Okei, sinne lähtee ainakin 2 tyyppiä. Okei. Neljä joukkoa. Okei, sinne. Mitä täältä on? Joo, no täällä nyt ei mitään 4 joukkuetta, joka varmaan, no okei 3 joukkoa, nyt ollaan, se on parempi kuin niitä voisiko vieläkin. Okei, no se mitä tulee tapahtumaan on se, että me joo, 3. Okei, koska mä en usko, että te haluatte katsoa, kun meitä koko ajan häviin, niin mä vaikka
jatkan sitten kun mä saan ton startupin. Eli ei odottakaan. Okei, itse asiassa meitsi päättikin, että tämän pelin jälkeen me voitais hankkia ne startupit vaikka lumilla. Niin, että se olisi paljon helpompi sit saada, niin kun meitsillä ei ole niin paljon droppeja. Sillä. Okei, sieltä menee bonnia aika. No tule tänne silleen karjassa. Ja nyt kyllä niinku. Oh my god, täällä lukee. Sinne. Okei, 3 joukkuetta jäljellä. Siinä meni väärin. Joo, tää niinku hetkellä kauhean hyvä, että tällä ei homma. Okei, itse asiassa avataan täältä tämä, koska... Ja harvinaista taas. Mutta joo. Missä täällä on lunta? Eli... Mennään nyt vaikka tuohon rähinäpulloon. Joo. Ja sit jatketaan sitä basilla pelaamista sitten kun on saatu noin kaikki starteropit. Eli let's go. Ei sinne meni onkin. Yes, no niin, let's. Sinne. Ja maali. Siitä saatiin ensimmäinen voitto. Ja meikäläinen tähti pelaa. Uure vaan. Let's go. Sinne noin. Joo, voitetaanko sitä? Ja sieltä. Ja tähtipelaajana taas. Ja nyt laittaa pelaa uudelleen, koska me saadaan tän pelin jälkeen toi starteroppi. Ja niin.
No sieltä kuoltiin. Joka nyt oli. Ja sieltä me saadaan maali. Näin. Sieltä. Joka nyt. Nyt me saadaan start-droppi. Mutta me ei aloiteta vielä, vaan me palataan sitten, kun meitsi on unboxa, niin kun saa sen toisen kieli. Okei, nyt tää käskee meitä poistumaan, eli meidän pitää nyt te saatte nää yhden ainakin nytten, ja se on harvin. Ai sinänsäkään yllätä. Mutta kuten näette, meillä on 2 voittoa enää, niin. Ja sitten täälläkin me saadaan 200 krediittiä. Itse asiassa tällä videolla me voitais hankkia tää. Vai saadaan myös enää 300. Kyllä, itse asiassa. Eli pääsette näkemään myöskin tänään vähän rankattuakin, kun pelaan. Joka on kyllä ärsyttävää, koska vihaan rankattua. Hehehe. Eli joo, palataan sitten kun mä oon saanut ton yhden startupin. Ja nyt me ollaan voitettu, eli me saadaan se meidän viimeinen starttiseroppi tuolta ja sitten pelataan pari peliä meisillä, katsotaan lähteekö enää. No niin, ja harvinainen peli. Joo. No. Toi. Joo, eli mä päätin, ettei tässä videossa ehkä ihan 25 tasoa Bravely-passi pidetä, vaan mennään nyt tästä meisillä pelailemaan. Yksin peliselkkausta, kun sit me saadaan paremmin noita pokaaleita. Eli let's go. Niin. Okei, no otetaan näillä tiellä. Okei. Joo. No yritetään saada niin 880 pokalia takaisin. Mut sit mä en enää jaksa. Eikä ihan sitä. No niin. Eli tilaa ja tykkää videosta. Okei, nyt mä lopetan tämän videon nytten. Kiitti kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Moi.